Onko se nyt ihan varma? Jos sä uskalsit. En mä suostunut hyväksyä sitä ollenkaan. Et niin monta kertaa ollut vankilassa ja kannattaako, että... Tää on niinku väärin. Lopettakaa tää juttu. Tää on jotenkin sairasta. Meidän yhdessäolosta tuli niinkun muiden ongelma. Rakkaus ei ole syy viisumin myöntämiselle. En ajattele, että mä oon ihan täys idiootti. Kielletty rakkaus. Uusi kausi 4. syyskuuta alkaen Livillä ja Ruudussa.